Hyvää päivää Inderesin kuulijat. Me on täällä haastattelussa aamulla Q3 liiketoimintakatsauksen julkaistaneen Suomen hoivatilojen toiminnanjohtaja Jussi Karjula. Jussi, miten kommentoisit tuolla kolmannen kvartaalin kehitystä? Kvartaali oli tavoitteiden mukainen, myönteinen, paljon valmistuneita kohteita, 15 kohdetta. Siellä on tämä päivähoito, päiväkotien valmistumispiikki aina tuossa Q3 elokuulla. Ja kauppa kävi vanhaan tahtiin, jos näin sanoo, että myönteisellä fiiliksellä jatketaan. Ensimmäinen kouluhanke pantiin liikkeelle. Q3 liittyy myöskin tämä 16 miljoonan kauppa, salkkukauppa 6 kohdetta, josta omistajien näkökulmasta tehtiin voittoa siihen markkinajillelle arvostettuun tasoon. Voittoa ja sitten vapautettiin pääomia niin, että pystytään nyt investoimaan sitten uusiin kasvuhankkeisiin. Hyvällä mielellä. Hoivatilojen hankekanta kasvoi 120,5 miljoonaa euroa ja vaikuttaa sillä, että teidän ensi vuoden kasvutavoite rupeaa olemaan aika lailla taputeltu, että hankkeet on varmistunut. Mutta miltä nuo kasvunäkymät näyttää vuoteen 2020? Joo, mehän tuossa katsauksen yhteydessä toimitusjohtajan osiossa kommentoin sitä, että me on käynnistetty nyt myöskin tämmöinen rahoitusvaihtoehtojen selvitystyö ja eilen hallituksessa se näin linjattiin ja se liittyy kyllä siihen, että me uskotaan, että tämä kasvu jatkuu. Niin kuin sanoit, niin ensi vuosi on aika selkeä jo tässä kohtaa ja jo 2020kin vuoteen nähdään siellä on kauppoja ja tonttivaraumia, jotka kertoo jo meille aika paljon 2020 vuoden tilanteesta, että on hyvin luottavainen siihen, että kasvu jatkuu ja hankkeita tulee paljon. Ja meidän toimintamalli on se, että kun hankkeet jää omaan taseeseen, jos tehdään 100 miljoonalla eurolla hankkeita, niin siihen tarvitaan 100 miljoonaa rahaa. Ja se pitää eri lähteistä rakentaa ja omistajien kannalta mahdollisimman fiksulla tavalla. Ja toki meillä siellä on EIB-lainaa vielä käyttämättä ja toi myynti on toteutettu, mutta kun me katsotaan 2 vuotta eteenpäin voimakasta kasvunäkymää, niin pitää fiksusti valmistautua hyvissä ajoin myös tulevaan kasvuun. No, hoivakitilat kertoi kesäkuussa laajentamansa Ruotsiin ja teidän Ruotsin tytäryhtiön toiminnanjohtaja aloitti syyskuussa. Kerrotko lyhyesti, että miten nämä Ruotsin toiminnot on lähtenyt käyntiin? Joo, meillä on tietysti vie muutaman päivän ja muutaman viikon, että laitetaan perusasiat kuntoon. Toimisto on avattu Tukholmaan. Siellä on Maria päässyt hyvin liikkeelle ja hän on tavannut ruotsalaisia potentiaalisia asiakkaita, kuntia, muita yhteistyökumppaneita rakennuttamiseen liittyen. Me on Suomesta tuettu sitä käyntiin lähtöä ja totesin tuossa jo aiemmin, että kyllä on semmoinen tunne, että meitä tarvitaan Ruotsissa. Eli selkeästi on myönteinen vastaanotto meille Ruotsin osalta ollut ja sitten siihen peruskysymykseen, että milloin uutisoitte Ruotsin ensimmäistä hankkeesta, niin tuossa aiemmassa lähetyksessäkin kerroin sen, että kerromme heti, kun sopimuksia tehdään, mutta hyvin myönteinen on tämä aloitus ja ensimmäiset viikot ollut Ruotsin osalta, että on toiveikas, että sielläkin päästään aika nopeasti eteenpäin. No, hoivakiinteistömarkkina on tänä vuonna tullut paljon uusia toimijoita ja useiden kommenttien perusteella kilpailun rakennuttamista on kiristynyt. Niin minkälainen tämä markkinatilanne nyt on tällä hetkellä hoivatilojen kannalta? No, viimeiset 2-3 vuotta on ollut tosi kovaa kilpailu, että siellä on paljon rahastotoimijoita, on rakennusliiketoimijoita ja erilaisilla kombinaatioilla pienempiä ja isompia kilpailijoita. Että sinänsä en näe, että mitään niin kuin muutosta esimerkiksi tämän vuoden aikana siihen tilanteeseen erityisemmin olisi tullut, että markkinoilla eri toimijoiden aktiivisuus vaihtelee. Tulee uusia rahastoja, jotka on jonkun aikaa aktiivisia, sitten menee jossakin kohtaa rahasto kiinni ja tulee hiljaisempia vaiheita. Että tämmöinen aktiivinen kilpailu, joka on tietysti asiakkaan ja markkinoilla toimivien etu siinä mielessä, että on vaihtoehtoja. Siinä ympäristössä me on totuttu elämään ja kuitenkin se hoivatilojen toimintamalli, joka lähtee hyvin aktiivisesta jalkatyöstä, aktiivisesta omasta tontin hankinnasta, hankekehityksestä, niin sille raakalle työlle, niin kyllä sillä tuloksia syntyy, että ei siinä ole mitään uutta näköpiirissä meidän kannalta. Kiitos Jussi ja tsemppiä loppuvuoteen. Kiitos.